Ensin vähän taustaa varsinaiselle aiheelle, joka on peruskoulun 8 teesiä vuonna 2030. Teesit pohjautuvat Opetushallituksen oppimisen tulevaisuus 2030 barometriin, joka käynnistettiin vuonna 2009 ja on sen jälkeen vuosittain päivitetty. Kansakuva poika Eelis on syntynyt samaan aikaan, kun ensimmäinen barometriraportti julkaistiin kesällä 2010. Eelis siirtynee nykyisillä elinikäodotteilla 70-vuotiaana eläkkeelle, siis vuoden 2008 paikkeilla. Siihen on 50 vuotta barometripaalun tuolla puolen, johon ei kyllä ylety millään tulevaisuuden tutkimuksilla lihaksilla. Tyydytään siis vuoteen 2030, jolloin Eelis täyttää 20 vuotta ja on ikään kuin siirtymässä sitten siihen vaiheeseen, jossa peruskouluinvestointi alkaa tuottaa yhteiskunnalle korkoa. Muutama korintova kalvo tähän alkuun, jotka kertovat millä tavalla barometrissa tulevaisuustietoa kerätään. Se perustuu kokonaan samanlaisiin tulevaisuusväitteisiin kuin tämä, joka tässä kalvolla näkyy. Niitä on yhteensä 48. Osa tunkeutuu koulun sisäpuolelle, osa käsittelee oppimista yleisemmin, osa sitä toimintaympäristöä, missä toimitaan. Jokaisesta väitteestä panelistit ottavat kantaa asteikolla todennäköisyyden ja toivottavuuden suhteen sekä perustelevat omia valintojaan. Sitten tulee tämmöinen jakauma, niin kuin tässä nyt näkyy, että jos se pelkistetään nelikentäksi, niin tässä tapauksessa suurin osa vastaajista on tuolla ei-toivottavan ja ei-todennäköisen lohkossa. Mutta on tässäkin väitteessä hajontaa. Ja se näkyy myöskin niissä argumenteissa, joilla omaa vastausta perustellaan. Tämä on se tärkein anti, mitä barometrista on. Erilaisia argumentteja erilaisten tulevaisuuksien puolesta. Ja barometrin edetessä niin on tietysti myöskin tämmöinen kommenttien kommentointi, keskustelu lisääntynyt. Kaikki vastaaminen on anonyymiä. Käytetty tekniikka ja metodi on Delfoi. Jokainen teesi on jossain tulevaisuustilassa, joita on luokiteltu 3. Eräät niistä ovat kiistatilassa, jolloin on ominaista se, että asiantuntijavastaukset kimputtuvat asteikon päihin. On siis voimakas polarisaatio näkemysten välillä ja kannanotot sen mukaisia. Tunneenergia on paljon mukana. Dialogivaiheessa käsitykset ovat jo moninaistuneet ja leviävät pitkin sitä asteikkoa ja argumentit ovat usein toisiaan täydentäviä tai ainakin ne ovat toisiinsa soviteltavia. Niistä aukenee erilaisia mahdollisuuksia myöskin politiikan tekoon. Ja sitten on ratkaisutilassa olevat väitteet, joissa paneelin enemmistö on voimakkaasti jo sitä mieltä, että tämä väite toteutuu vuonna 2030, vaikkei se sitä nyt vielä olekaan. 2-3 vuoden datan keräämisen jälkeen on synnytetty tästä kerroksellista ymmärrystä siitä, minkälainen tulevaisuus on. Yksi ilmenemismuoto on tulevaisuuskartta, ja nyt on piirretty myöskin tuohon päälle tämmöinen eräänlainen kompassinäkymä. Siinä ovat kaikki 48 teesiä värikoodattuna ja sijoitettuna 5
vuorelle. Se on kyseessä siis metaforakartta, joka on apukeino, kun kuvataan keskenään vaihtoehtoisia erilaisen toteutumistodennäköisyyden omaavia ja erilaista toivottavuuden tilaa ilmaisevia tulevaisuuksia, jotka rakentuvat eri tavalla ja eri logiikalla kuin nykytodellisuus. Metaforan tärkein elementti on analogia, sananmukaisesti ymmärrettynä. Kreikan kielen sana analogos tarkoittaa järjenmukaista vastaavuutta ja samankaltaisuutta. Parhaimmillaan analogia auttaa löytämään aineksia murrosprinsiipin, eli sen perusajatuksen löytämiseen, mistä peruskoulun uudistuvan toiminnan logiikka syntyy. Yhtä tärkeää on tietysti tunnistaa se, mikä ei muutu. Aineistosta on rypästetty 5 paradigma- ja haastevuorta, eräänlaista isoa murrosprosessia, joille aikamatkan aikana pitäisi kiivetä. Ensimmäisessä haastenipussa on kyse siitä, miten kykenemme henkilökohtaistamaan ja poluttamaan oppimista, ilman että samalla menetämme voimavarat, joita olemme ansainneet yhtenäisellä korkeatasoisella ja tasa-arvoisella opetuksella. Tästä metamuutoksesta johtuu toinen, jossa on kyse opettajaprofession mullistuksesta, opetuksesta oppimisen aikaansaamiseen, ohjaukseen, oppimisympäristöjen managerointiin ja oppimisen arviointiin. Toinen haaste avaa ovet kolmannelle, jossa koko oppimisprosessi resurssoidaan uudestaan oppimisen eksosysteemiksi, eli ulkosysteemiksi, joka kokoaa monet tällä hetkellä käyttämättömät voimavarat koulun sisäisiin ja ulkoisiin oppimisympäristöihin. Yleissivistävän, mutta myös ammatillisen koulun kannalta olennainen on myös muutos, joka on tapahtumassa itse yleissivistyksen sisällöissä. Aiempaa dynaamisemmin se ymmärretään perus- ja käyttötaidoiksi, eli osaamisiksi ja kompetensseiksi, jotka mahdollistavat kehittyneet ja tulevaisuuden kestävät oppimisen tavat ja muodot. 5. oppimismurros on ensimmäisen kysymyksen tapaan sekä ratkaistu että ratkaisematon. Työ- ja kansalaiselämä vaatii selkeästi, että oppiminen ymmärretään lisääntyvästi myös kollektiivien, yhteisöjen ja kulttuurien ominaisuudeksi. Vielä ennen varsinaista asiaa tämmöinen yksinkertaistava kuvaus siitä, minkälaisia ratkaisuja maailmassa peruskoulun suhteen on olemassa. On heti todettava, että nämä mallithan sekoittuvat keskenään todellisuudessa. Harvoin ne ovat vain yhdensorttisia. Mutta idealähtökohtina ne on hyvä tunnistaa. Ensimmäisenä siinä on malli, joka perustuu kansallisiin opetussuunnitelmiin ja oppitavoitteiden mittaamiseen, standardisin testein. Tuloksilla hallintoa, opettajia ja kouluja ohjataan parantamaan toimintaansa. Toinen malli taas sitten perustuu markkinakouluun, jossa kilpailu pitää huolta siitä, että innovatiiviset ja tehokkaat koulut tulevat palkituiksi. Markkinajärjestelmä väitetään lisäävän koulujen välistä diversiteettiä ja nopeuttavan reagointia ympäristömuutoksiin. Näiden 2 mallin jakolinja on ideologinen, jos asiaa tarkastellaan yhdysvaltalaisella demokraatti-republikaania akselilla, mutta liudentuu pragmaattiseksi sen ulkopuolella. 3. paradigma hahmottuu, nimittäin sitä Suomen tieksi, jossa käytössä ovat kansalliset opetussuunnitelmat, mutta ei standarditestejä. Koululla on laaja autonomia. Ikäluokkatestejä ei siis käytetä, sen sijaan investoidaan opettajien osaamiseen ja koulutukseen, mikä mahdollistaa itseorganisoituvan toimintakulttuurin, jota tavoitepainottuneet ja koulukohtaiset opetussuunnitelmat tukevat. Opetussuunnitelman perusteet toteutetaan avoimena prosessina ja niiden sisältö on testi- ja markkina-ajattelun vastainen. Ratkaisu on tähän asti tuottanut systemaattisesti parempia tuloksia kuin testaavissa maissa, mutta tämänkin mallin tulevaisuus tulee jatkuvasti haastetuksi. Yksilölliset ja yhteisölliset intressit eivät ristiriidatta asetu suhteeseen toistensa kanssa.
Tarvitaan erittäin korkea luottamuksen taso ja avoimen aktiivinen keskustelukulttuuri, jotta eriytymisen liike ei voimistu. Barometrissa 2 pääpaneelia, niin sanottu sisä- ja ulkopaneeli, ovat matkanneet monissa asioissa eri suuntiin ensimmäisen 8 vuoden aikana. Toinen puoli painaa jarrua ja toinen kaasua. Koulun ulkopuoliset ekspertit uskovat entistä enemmän uusiin ratkaisuihin ja mahdollisuuksiin. He ovat myös sisäpaneelista ja valmiimpia muuttamaan koulun toimintatapoja ja rakenteita. Koulu- ja oppimisammattien edustajista koottu sisäpaneeli kokee osin toisin. Siinä joukossa on lisääntynyt epäilys koulun muuttamisen suhteen. Mielessä ovat peruskoulun saavutukset, joista halutaan pitää kiinni. Peruskoulun teeseissä huolet käännetään ratkaisuiksi, mutta samalla tulee myllätyksi koko professio, jolla oppimista edistetään ja tuetaan. Ei riitä, että katse kohdistetaan yhdenlaiseen oppimistilanteeseen ja sen hallintaan, kun oppiminen on kaikkiallista ja kaikki oppilaat erilaisia. Rallikuski oppii optimoimaan autonkulkua painamalla samaan aikaan sekä jarrua että kaasua. Kaasua painaa teknologiaa ja jarrua pedagogia, kun koulusta puhutaan. Suunta pitää kuitenkin ottaa talouden parametrien sijaan sivistystavoitteesta.